Olen Noora, olen Veikkauksen asiakaspalvelussa töissä. Ja mä oon Päivi, ja mä oon entinen aspalainen. Mä oon ottanut vastaan näitä lottovoittajia, että myöskin sitten tehnyt heille tämmöisiä onnittelusoittoja. Siinä keskustellaan myös, että mihin he haluaisivat vaikka piilottaa tämän lottokuponkiinsa ennen kuin tulevat lunastamaan. Mihin ihmiset laittoi maljakoihin, jääkaappiin tai patjan alle ja tämmöisiä oli paljon. Voittajat kertoo, että ne joutuu sitten oikein etsimään niitä, kun ne tietenkin siinä voito huumassa, niin ei välttämättä muistanut, että mihin on sitten laittanut. Niin. Joskus joku pohti sitä, että se menisi johonkin siis mikroaaltouunin jonnekin sinne sivuosaan, mutta siinä ohjeistin kyllä silloin, että se on lämpöpaperia, että en suosittele laittamaan sitä sinne, että vähän joku tämmöinen parempi paikka sitten varmasti löytyisi sillä.